missähän on Ahvenanmaan tähti? Oiskohan tuolla? Tai tuolla? No en tiedä, mutta oiskohan susta siihen? Olis niin mahtava saada tietää siitä, että voisit vaikka löytää sen jostain. No niin, mitä sinä saat joululahjaksi? Mä sain puukosta. Oho, mennäs eteenpäin. Mitä sinä saat joululahjaksi? Mä sain auton. Jaa, mutta onko se turvallinen? Annas tänne. Joo, tässä on se sun auto, se sai 3 tähteä. Joo, mennäs katso Pirttiä. Tässä on Miska. Miska ei ole kirkko. Bonus. Leipää. Mitähän tää bugas äsken? Meitä löytyy täältä suuret ominaisuudet. Sisto! Mä kuulin, että sä oot luontoihmisiä. Joo. Joo, ja me laitettiin sun pelkäjän paikalle pihlajaan. Siistiä! Joo, ja sitten me laitettiin sun tavaratiloa viidakkoon. Yes! Kiitos, kun raiskasitte auto. Piirakkamme ovat niin hyviä, että niitä voi syödä, vaikka niiden päälle olisi kustu. Pilaako terveellinen ruokavalio elämäsi? Etkö jaksa kuntoilla? Hanki Total Gum, se kuntoilee puolestasi. Se tekee vatsat, kyykyt, haukset, pelkiset, selät, punnukset, paljon muuta. Total Gum, kuntoilee puolestasi. Käytön jälkeen menee vaikka sängyn alle. Soita tilaa heti. Saat mukaan nyt myös hauskan pallon. Eikä siinä vielä kaikki. Nyt nopeammin tuplaamme tarjouksen 2-1 hinnalla. Total Gum, ahkeroi kuntasi puolesta. Nothing but huge cocks in action. This summer. The cocks collide. No one survives. Ei, sä voit aloittaa. Baby, I just want a motorcycle. Motorcycle, to get a girl prettier than you. And I just wanna ride away, ride you away, and never bring you back. Nyt uutuutena tässä tuotantokaudessa. Kardinaali suoraan Vatikaanista arvioi, pääsevätkö epäonnistuneet kilpailijat taivaaseen. Valtavalla paineella ääretön ruisku action! Mitä siellä nyt tapahtuu? Tässä kaikki tältä ilolta. Ensi viikolla aivan uudet jutut. Kaukosäädi heti tänne! Noniin.